Totta vai tarua? DID-vanhempi on epävakaa, impulsiivinen ja aggressiivinen. Yleinen harhaluulo, DID-vanhempi ei ole turvallinen. Tämä on valitettavan yleinen käsitys ihmisestä, jolla on dissoatiivinen identiteettihäiriö tai merkittävää dissosiaatiota. Usein mielikuva perustuu tietämättömyyteen, elokuviin tai pelkoon siitä, mitä ei ymmärretä. Kliiniset havainnot ja tutkimukset kuitenkin osoittavat, että asia ei ole näin. Dissosiaatio ei ole vastuuton tai täysin hallitsematon tila. Se on älykäs, huolehtiva, suojaava ja lasta huomioiva järjestelmä. Tämä johtuu osaksi siitä, että lapsuudessa traumatisoitunut vanhempi on itse kokenut lapsuudessaan äärimmäisen sietokyvyn ylittäviä tapahtumia, joten hänellä on sisäinen tarve suojella lapsia samankaltaiselta lapsuudelta. Voisi sanoa, että DID-vanhemman sisällä on traumatisoitunut lapsi, joka kaipaa turvaa, läheisyyttä, yhteyttä, luottamusta ja rakkautta, suojaa ulkopuoliselta uhkalta. Siksi hän usein on erittäin suojeleva omaa lastaan kohtaan ja tämän seurassa. Se näkyy myös vanhemman herkkyytenä ja vahvana moraalisena vastuuna lastaan kohtaan. Dissosiaatio toimii ikään kuin intuitiivisena kontrollina kulissien takana. Järjestelmä tietää, mitkä identiteetit eivät ole lapselle sopivia ja huolehtii siitä, etteivät ne tule esiin lapsen nähden. Jos jokin identiteetti voisi pelottaa lasta, olla lapselle liian raskas tai hämmentävä, se ei tule paikalle. Se väistyy, pysyy taustalla tai vaihtaa paikkaa. Se ei päästä esiin mitään eikä ketään, joka voisi vahingoittaa lasta tai rikkoa yhteyttä. Tämä tapahtuu ilman, että vanhemman täytyy sitä tietoisesti ohjata tai hallita. Juuri tästä syystä dissosiaation taso laskee merkittävästi silloin, kun vanhempi on yksin lapsensa kanssa. Systeemi ikään kuin tunnistaa, tässä suhteessa on turvallista. Tässä ei tarvitse suojautua samalla tavalla. Usein vanhemman äiti- tai isäidentiteetti on yksi vakaimmista ja pitkäaikaisimmista identiteeteistä. Se on identiteetti, joka kantaa vastuuta, huolenpitoa ja jatkuvuutta. Kliiniset tutkimukset ja pitkäaikaiset havainnot osoittavat, että oman lapsen kanssa kahden ollessaan DID-vanhempi ei yleensä dissosioi tai vaihda identiteettiä tavalla, joka olisi lapselle haitallinen tai hämmentävä. Tästä syystä ajatus siitä, että DID-vanhempi olisi automaattisesti vaarallinen lapselleen, ei pidä paikkaansa. Tästä ei DID-vanhemman tarvitse kantaa erityistä syyllisyyttä, huolta tai jatkuvaa pelkoa. On kuitenkin tärkeää ymmärtää myös se, milloin dissosiaatio voi olla aktiivisempaa. Reaktiivisuus ja identiteettien vaihtelu on todennäköisempää silloin, kun tilanteessa on mukana muita aikuisia, erityisesti jos ympäristö on sosiaalisesti vaativa, jännitteinen tai turvaton. Hermosto on silloin valppaampi ja suojelujärjestelmä aktivoituu herkemmin. Myös parisuhteissa identiteettien vaihtelu voi olla todennäköisempää, siksi että parisuhde koskettaa usein syviä kiintymys- ja traumakerroksia. Usein parisuhteessa oleminen voi myös olla turvallista ja tuttua, joten silloinkaan DID-ihmisen psyykkeen ei välttämättä tarvitse olla jatkuvasti varuillaan ja puolustustilassa, joten identiteetti voi pysyä lähes samanlaisena koko suhteen ajan. Usein kaikkein aktiivisinta dissosiaatio ja identiteettien vaihtuminen on nimenomaan oman perheen ulkopuolisten ihmisten seurassa. Ja silloinkin usein tavalla, jota ulkopuolinen ei edes tunnista. Tämä on tärkeää tiedostaa ja ymmärtää. Dissosiaatio ei ole vastuuton tai täysin hallitsematon tila. Se on älykäs, suojaava ja lasta huomioiva järjestelmä. DID ei määrittele ihmisen kykyä rakastaa, huolehtia tai suojella lastaan. Vanhemmuuden turvallisuutta ei arvioida diagnoosin perusteella, vaan todellisen vuorovaikutuksen, läsnäolon ja vastuun kautta. DID-vanhemmuus ei ole automaattinen riski. Riskit syntyvät hoitamattomasta traumasta, tuen puutteesta ja ympäristön turvattomuudesta, aivan kuten kenelle tahansa. Jokainen ihminen on yksilö ja jokaisen traumaoireilu on monen tekijän summa. DID ei kerro ihmisestä kaikkea, eikä se kerro hänen vanhemmuudestaan ilman, että ihmiseen oikeasti tutustutaan.
Vasta kohtaamalla ihminen hänen ainutlaatuisuudessaan voidaan alkaa ymmärtämään, mitä Did tarkoittaa juuri hänen elämässään ja miten hänen kanssaan on hyvä olla, miten häntä voi tukea silloin, kun reaktio yllättää tai on yllättävä. Minä olen Dorotea. Kysy, kerro tai kommentoi Facebookissa tai Instagramissa Tuntematon trilogia. Kiitos, että kuuntelit.